Ja oikein hyvää perjantaita, itse asiassa on torstai, mutta tämä meidän Finexport-videobloggi ilmestyy perjantaisin viimeistään. Ja tässä Ari Kormi Unkarista suorassa kuvayhteydessä. Ja meillähän periaatteena on, että kerrasta purkki, näitä ei kahtaa kertaa kokeilla, vaan ne on kerrasta purkkiin, myyntimiehen on ne jutut osattava. Toisaalta mä en koskaan tee näihin mitään skriptejä, eli käsikirjoituksia, korkeintaan se teema. Eli tää tulee ihan niinku puhtaasta sydämestä. Mulla on edessäni tässä saksalaisen kollegani lähettämä viesti viennistä ja minkälaista se tuolla Saksanmaalla on toimia suomalaisten tehtaiden valmistajien kanssa. Ja hän kirjoittaa seuraavaa, suomalainen kaveri. Ja mä sanon töttöröä taikka piip piip taikka vastaavaa sitten yritysten nimien kohdalla, eli mä en yritysten nimiä esille tuo, on sitten kysymys asiakkaista taikka ei asiakkaista. Se on meidän liiketoiminnan periaate. Eli Markku kirjoittaa Saksassa seuraavaa. Sain kiinni piip piip kaverit, ja se oli tyypillinen keissi taas kerran. Ovat kuulemma menossa messuille Düsseldorfiin, ovat kuulemma satsanneet messuihin jo yli 30 000 euroa. Yrittävät saada siellä markkinoille piip piip tuotteitaan omalle kohderyhmälleen. Markkinatutkimusta ei Saksaan ole, ei liioin selvitystä. Ei kuulemma ole edes oikeita aseita Saksan maalle. Heillä on myös ongelma, joka keskustelun yhteydessä selvisi. Eivät pysty tuottamaan riittävästi materiaalia tuotteita, vaan toimitukset roikkuvat myynnin perässä noin 3 kuukautta. Onko totta? Sitä en tiedä. Jos on, huonosti ovat hoidetut asiat, kun on noin huonoon jamaan yritys päässyt. Puhelu kesti tuskin 10 minuuttia, kun vientijohtaja sanoi, että häntä tultiin nyt hakemaan, pitää lopettaa. Palataan tähän asiaan jossakin kohtaan ja löi luurin kiinni. Kun olisi mun tuttava perustaja pelissä mukana, sävelet olisivat toiset. Mutta hän myi firman vuosia sitten tälle piip piip henkilölle ja sen pojalle polkuhintaan. Sen jälkeen se on ollut aikamoista räpeltämistä. Näitä esimerkkejä riittää. Hävettää myös töttörö-toiminta. Töttörö ei tietenkään ole mitään vastausta vielä antanut. Ja katsotaan sitten lisää, mitä täällä Markku kirjoittaa. Ja sitten hän on puhunut yhden töttörö-yrityksen kanssa. Firmassa on ei kuulemma ole tarvetta Saksan markkinoista. Ja kun lähtee ulkomaille, sinne tarvitaan, niin sinne tarvitsee satsata paljon rahaa. Näin äijä sanoi siellä. Ihmettelin heille, että ulkomaan kauppa ei kelpaa, kun tietää, kuinka kehnot markkinat Suomessa tällä hetkellä ovat. Eli näin kirjoittaa Markku suomalaisesta viennistä, että ei ole aina mun valittamista asioista, miten joudutaan ulkomaan kentällä ostamaan kotimaisia tuotteita vientikentälle ja sitten vielä saadaan myydä onneksi täällä vientikentällä. Eli se on välillä sellaista kivireen vetämistä. Meillä on tapahtunut muutos kotisivujen osalta, eli vientiedustusto.fi on poistunut, se ulkoistettu toiminta on loppunut, ja meidän uudet sivut, joita me itse ylläpidämme täällä Unkarissa, unkarilaisin voimin, ovat www.finexport.net ja siellä osio vientiedustusto. Eli näillä yksillä sivuilla jatkossa myös Finexport-videoblogit. Tämän päivän aihe hyvin lyhyesti on 3 pääkohtaa viennissä: menestyksen rappuset, menestyksen portaat, ja nehän ovat jakeluverkostot, jakeluverkostot ja jakeluverkostot. Mä oon tehnyt tämän viikon aikana erästä raporttia, tutkimusta erään tuoteryhmän osalta ja todennut, että
2 ulkomaalaisella toimittajalla. Heillä on 20 jälleenmyynti- ja huoltopistettä Unkarissa. Toisella yhtiöllä on 16. Ja sen lisäksi niin Unkariin myydään myöskin tuolta Slovakian puolelta unkarinkieliseltä alueelta tuotteita. Ja mä vertasin sitten suomalaiseen, niin suomalaisilla on tuonti yhdelle. Nyt tietysti herää semmoinen kysymys viennissä, että miten sun jakeluverkosto on rakennettu. Onko se todella näin, että kilpailijalla on 20 ja 16 ja sinulla ainoastaan 1 piste? Onko se rakennettu myös samalla tavalla Suomessa, että sä myyt vaan niin sanotusti tehtaan myymälästä? Nämä on niitä asioita, joita kannattaa miettiä moneenkin kertaan. Tuo yhden jalan varassa makaaminen on myöskin riski. Miten niin? Mitä teet, kun useamman vuoden yhteistyötoiminnan jälkeen tai loppuvaiheessa sinun asiakkaasi vientikentällä sanoo, että näkemiin mulla on parempi partneri? Että mä saan paremman palvelun sieltä, tarjoukset tulee nopeammin, hinnat on paremmat, tuote on parempi, after sales markkinointi, avustukset ovat korkeammat, joten mä vaihdan nyt meidän yhteisen taipaleen, 7-vuotisen taipaleen päätteeksi sitten ruotsalaiseen toimittajaan. Riski. Sulla on 20 jälleenmyyjää alueellisesti jaettu ja sieltä 1 lähtee, sulle jää vielä 19. Hei, tässä pohdittavaa teille viikon ajaksi, miten sinun jakelukanavasi, jälleenmyyntiverkostosi on vientikentän eri maissa rakennettu. Ja ensi viikon perjantaina palataan asiaan, eli FinExport videoblogi, tällä kertaa www.finexport.net-sivuilla, ja tässä Ari Kormi. Hei, oikein hyvää viikonloppua, otetaan rennosti, se on moi!